No niin, no kokeillaan nyt vielä kolmannen kerran. Kaksi meni pieleen, kun YouTube vähän noita tekijäoikeushommia, kun tässä on joku biisi, että ei se olisi aiheuttanut mitään toimenpiteitä, mutta no, annahan nyt se lappu. Poliisista päivä. Olette voittanut ilmaisen täyshoidon valtiohotellissa. Niin varmaan. Niin varmasti Ei on. tämmöstä jaksa. Morjens, morjens. No, Tämä on poliisiasia. Kyllä on. Se on kyllä sellainen poliisiasia, että Tämä on poliisiasia. no eikö se nyt mene asia? No kovia nuo poliisit, kun hakkaa tulla pampulla. Mutta nyt ja taas kerran lähdetään pois tätä. Ja nyt te yritetään tehdä se linja-autohomma. Nyt jos emme tätä homma hyvin, niin sitten ei tehdä mitään. Ja se on kello on mitä on. Vaan niin kuin minulla ei nyt sitä ole sitä kelloa tuolla. no. Mistä se näyttää sen kelloajan? On sillä rannekello. Se on yöllä tuo verran. No nyt kumminkin skipataan auto tänne näin. Korrista ei viiti, kun eihän se on valmiskaan. Ja Matswagen. Mennään sillä hakemaan se kaljakoppa nyt. Yhtä taksikeikkaa nyt ajetu. Tai sä tiedä, vaikka olisi tähän aikaan yöstä, niin voi täällä olla vaikka minkälaisia keikkoja. Laitetaan nyt mittari päälle ihan pirulta. Niin virratkin tarvittaisiin. No lähdehän nyt käyntiin. Pitääkö se nyt hehkuttaa toisen kerran? Joo, sanoo vissiin. Tai kun lähtihän se päälle. Nyt se tuloo sen lätänikin sieltä. Puoli 3 aikaa yöllä. Joo, kyllä nyt on ahistanut tätä pelitekoa, kun ekaksi YouTube valittaa tekijäoikeushommista ja tässä oli Teemo Kukkilla sellainen biisi, mikä oli vissiin kun rekisteröity biisi. Siinä kyllä luki, että ei se haittaa vaikka se olisikaan, mutta ei nyt suotta sellaisia sanomisia oteta. Ja sit se teki vielä sellaiset tempaukset, kun mie sen hito biisi laitoin sille, että se ottaa sen pois sitä koko videolta, niin se käynnisti tietokoneenkin uudestaan. Ja ajattelin, että se
Perkele. Tiedä mitä. Janohan tällä olisi. Nälkäkin. Vai pitäisikö oikasta? Otetaan pari maitoa ja pari pakettia makkaraa. Hyvä nyt. Sata 81. No niin. Niitä makkarata naamaa. Sitten 3 litraa ottaa janoa vielä maitoa tuosta. No se on näköjään vanhaa maitoa myyty. Otetaan nyt siitäkin yksi jano. Niin. Sitten. Pitäisikään tehdä tuolla. Joko sitä kohta tulla taas jotain musiikkia, että sanoo. No niin, ja nyt ei muu kuin menoksi. Voisi sitä periaatteessa taksikeikan heittää, jos sattuisi tulemaan taksikeikka. Siinä se taksi, ja kun lätää sen liikenne ajelee, mutta ei se minuuta kyyti. Vai mikä tässä pukiittaa, kun ei se ota kyyti? Silloin 200 Danieli vissiin tää kutsuttiin niin perille. No nyt. No nyt tuli se taksikeikka. Ja joku runkkari ja joku kylyä. Mitä helvettiä? No mitä helvettiä? Minä oon nyt... Missä minä oon? Tuossa ja tuonne meidän pitäis mennä. Voi saatana! No elää nyt kirro, kun kerrankin taksikeikka, niin tulla on rahaa. No sitä olutta tuossa, kun päästään isolle tielle. Se olisi kyllä voinut itekin yhden kalja ottaa, kun suuta hätää kuivaa tällainen touhu. Tää nyt tuli ihan hupi. Me lähtää koko koppaan nyt taas. Ja
Elikkä nyt se ajoi taas se runkkari amis jolla paskalla minun päin. Joka tapauksessa kartalla näkyy mihin pitää mennä. No lähetään kuule vähän viivallettu mikä tää nyt on. Ja kaljakori kilisee. Missäs me mahdetaan nyt olla? No ei helvettiä. Me nyt tätä kautta viittis ajaa. Mahtaa kyllä. Nää sillä Pemarlan muualla. Elikkä se mahtoi olla tästä. Oi Niin saatana! vasen. Vittujen vittu! No mikä sitä nyt niin vituttaa? Ai niin, mutta se nyt olisi pitänyt kun laittaa tuo pielle tuo mitta. Nyt siihen pitäisi alkaa. No nyt alkoi juoksea. En ole ihan varma pitäisikö se sitten vasta laittaa kun on asiakas kyyvissä, mutta heitetään nyt tää taksikeikka kerran kuveet. Kun tuloo vastaan. Korollahan se on. Kyllä on niin laiskataan peli kun olla ja olla. Pitäis olla jossain tässä kohdalla. No ei tällä kyllä näy ketään. Jumalauta! Ei kun se on tuolla. No voi vittu kun oli pöljässä. No eikä tästä nyt pitkään ajaa. Oi Suoraan saatana! No elää muuta virkan nyt kuule. Meni vähän pieleen. Ei se nyt paljon, ihan oikealla tiellä me oltiin sen. Se on ihan hyvä välillä heittää noita taksikeikkojakin, ettei sehän on lopputiliä ja ottaa mersu pois. Saisiko tähän pitkät jostain päästä? Saihan ne. Mitä ei tiedä mihin jumalasella taksessa pitää viiä se ukko. Vähän sisäkurvista otetaan tuosta, ei sitä ketään tule. Nyt tällä saapi. No nyt on minullakin pitkät päällä, mutta enpä ota poistaan. Tarpeeksi pitkä kun huuatte, niin 150 tää mahtaa kulua.
joku tuuhonen risteys. Kameratolppakin on siinä. Eipähän vissiin välähtänyt, kun ei tässä nyt oli. Ja siinä se minun kyytikin nyt meni. No nyt tehdään tällä kertaa jotain taksi tässä. Kiihtyy. Ihan kuin ei menisi kaasupohjaan. Löpövähän meillä on, tai dieseliä, eikä kukaan nyt löpön ajeta. Kuulin kuinka vauhti kiihtyy. Missä se nyt mahtaa olla se risti? Tässä. Sitä minä vähän ihmettelin, että kuka tähän aikaan on niinku saanut lopputili. Ai niin, ja pitää ne sanoa. Onko sulla kaljaa mukana? Minulla ois. Pitää ottaa nuo sinun romut vissiin mukaan. Sinullahan on perkele tavarata niin perkele. Mites me nyt saa vanna kaksi sun rojut mahtumaan kyytiin? Voisi tuonne laittaa tuonne konttiinkin tietysti. Mä voisin tuo kaljakori kyllä pitää maksuna. No siellä on nyt. No menehän takaisin. Tuo vielä sit tuo koppa mukaan tuosta noin niistä. Nyt sulla on matka juominkiakin siellä. Se on vähän humalassa. Mutta vissiin saanut turpaaskin, kun vähän siitä näyttää. En tiedä saisiko siellä takapenkillä polttaa, mutta anna mennä vaan. No niin, ja katsotaanpa sitä karttaa. Tänään. Nyt ollaan tuossa. Ja tuonne me vissiin pitäis mennä. Perkele! No niin, just älä muuta virkaa. Otahan kaljas. Ota siekin sillä takapenkillä ihan rohkeasti vaan. Mitä jo ottaa toisenkin, kun on niin hyvän makuista. Älä kerro pomolle mitään, että pienessä kekkulissa ajellaan täällä, mutta se rupesi sitä jo huippaa.
Ei se mitään haittaa. Se ykkönen tuppaa ja kääntykää. Taittuu. Sittenhän me vissiin ollaan isolla tiellä, kun tästä lähetään. Ja minulla olisi kupin mukaan, se on vaan se oikealle kun käy. Jumalauta! Oh, no kyllä. Jumala auta. 166 markkoa kuulin jo. Ja en tiedä auttaako se mitään se tää tallenna, mutta tää mennö. No. Ei tää kyllä tule mihin. Kaljakori kilisee. Nyt se pitää mennä niin kovaa kuin pakko vähän löysätä, ettei me tää homma nyt ihan edes. Pitääkö se nyt karttaa ruveta kahtomaan? Lainkunniallinen kansalainen ajaa ylinopeutta. Hirmuinen kilinä kuuluu, eikä se ryyppää se ukko tuolla takaperin. Kyllä jättä. Itse asiassa tuli ihan hölmötempas, kun tää ukkohan jää tässä pois kyydistä. Tähänhän se oli vissiin jäämässä. Käsijarrukin voisi olla ihan hyvä. Sitten tuosta. Sitten tuo, ei kun. Ja nyt puitti. Haluatko ottaa kuitin? Joo, kiitos. Näytä se tostas joskus. Et siellä on tavaroita halua. Ei se ottanut kaljoja mukaan.
minun muistaakseni näitä on näitä asiakkailta kaljoja ja pystyisi juo. No ei se mitään. Se oli sellainen jakso se. Kun me tallenna tätä peliä nyt tähän, niin se on ihan yksi miten se kävi. Missäköhän kohdalla samahan tää on ollut? Saatana. No mitä helvettiä? Mitä helvettiä, että mennään nyt. Katohan, siellä on. Mites? Leetari auto oli tuolla perkele nepiksi. Nyt peruutetaan ihan sokka. Mitäs hitto se tuossa? No eihän se mitään. Jätetään tää paska tähän ja ajetaan loppumatka sillä, jos me päästään ajelemaan. Tässä tuli pieni muuttuja nyt. Mikäs muu täällä on? Ai niin se... No miten se taksi kerkesi tuonne noin? No kun ei laittanut käsijarrua. Nyt tuota päin. Mahtu tehdä kipiä. No niin, mutta tämä oli nyt tässä näin, niin vähän muuttujia tuli, että nyt ei päästy linja-autolla ajelemaan, mutta joku toinen kerta.